Joo. Kylläpä sitä ilta on ollut justiin erittäin loistava. Tuossa on kattelu vähän videoita tuossa koneella ja sai just pyykikin pestyä ja sitten täällä näyttää tämän näköiseltä. Just laitoin noin mainokset tohon jätesäkkiin, sain nekin siihen. Tosi, tosi hyvä. Ja sitten mä sain pestyä pyykitkin. Pyykkiä pesin, mutta tässä on niin, tässä on nyt nämä sortsit. Joku kyseli, että esittelisin nämä sortsit, niin tässä ne on. Tällaiset, ja näihin on tehty taskut. Ja tässä on tämä teepaita. Eli tämmöiset sortsit nämä on, nämä Diadora-sortsit. Diadora-sortsit, joo. Sitten mä rupesin katteleen tätä mun näitä Adidas-housuja, kun näitä, kun mulla on kahdenlaiset, tai katoin näitä Adidas-housuja. Rupesin ihmettelemään, että mitä helvettiä toi, mikä toi jälki tossa on. Eli mitä paskaa tossa on? Tossa on joku tonen tahara. Tonen ruskea tahara. Tai ruskeeta tossa, että mistä toi on tullut. Ja missään muualla tässä housuissa ei sellaista taharaa ole. Eli en tiedä mistä se on siihen kulkeutunut. Joo. Ja sitten mä käytin pesussa tällaista liinaa. Värien niin kuin tää irrottaa ja putsaa väriä, eli tämmöistä liinaa. Kahteen kertaan käyttänyt, onko se tullut tästä liinasta sitten toi jälki, vai mistä se sitten on sitten tullut. Joo. Joo, ja sitten tossa, ai niin, sammutetaan täältä noita valoja pois, niin ei kuluteta sähköä liikaa. Noin. Sitten mulla on nyt ollut tämä lataamassa. Tää on ollut jonkun aikaa latautuksessa. Tässä se on 3 tuntia. Muistaakseni, että tää on akku olisi valmis, mutta mä en ole koskaan sillä ladannut niin pitkään, että toi olisi valo sammunut, toi sininen valo tosta sammunut. Joo. Niin tän kanssa mulla oli probleemia tossa. Sitten on nyt jonkun aikaa sitten oli probleemia. No sanotaan nyt joku 2-3 tuntia sitten. Oli probleemia ton kanssa. Pistin sen koneeseen, niin se ei mennyt tunnistaa. Ja oli jossakin, ja sitten tää jäi päälle, tää valosyt, tohon jäi valot päälle. Sitten se onnistui. Se poistui sen takia, kun mä otin ton muistikortin tuon micro SD-kortin pois, niin sitten se sammui ja alkoi taas toimiin. Ja nyt se on taas saatu kytkettyä tietokoneeseen. Joo, mutta sitten mä kattelin tätä skandiskia. Eli mitä tästä löytyy. Kattelin näitä, niin kuin, minkälaisia tähän menee. Tähän menee tällaiset kortit. Sitten täältä löytyy, tossa on nyt toi virtajohdon paikka tai USB-johdon paikka tossa, mutta sitten mä katsoin, että täällä ei ole mitään muuta ole kuin nämä. Eli vielä kerran toi. SD-kortti, sitten on Compact Flash, en tiedä siitä, mutta sitten täällä päässä, niin kuin ei täällä pohjaperällä, vaan täällä. Täällä onkin micro SD-kortti. Tää onneksi toimii tämä. Niin mä sain tosta sitten käytetty tota micro SD-korttia tässä. Ja toimii loistavasti. Suosittelen tällaisen hommaamaan ihmeessä. Ei tarvitse mitään ajureita. Toimii kuin junan vessa ja on loistava. Suosittelen käyttämään tätä. Jos niin kuin
kannettavassa tai sitten kiinteästä koneesta on mennyt kortinlukija paskaksi. Niin, niin kuin tässä tapauksessa tästä on mennyt täältä tää tuolta toi tuolta kortinlukija paskaksi, niin niin siinä tapauksessa suosittelen. Joo. Eli tässä on tää mennyt ihan näppärästi tää ilta on mennyt tästä ihan näppärästi ja oikein just hyvä ollut tää ilta, just semmonen niinku pitääkin, että on ollut aikaa tässä kattella ja tommosta ja sitten saan noi pyykitkin tosta tulille ja tommosta ja ollut aikaa muutenkin tässä olla hetken tossa koneella olla sitten. Joo, nyt kun mulla on toi tossa, sitten mulla on täältä nääkin portit täynnä. Sitten mulla ei ole tälle USB-paikalle nyt tätä paikkaa täällä. Paitsi mulla täällä takana on, mä en tiedä, onko mä sen esitellyt jo pitkänä, onko mä sitä esitellyt jo jonkun aikaa sitten. Se on vähän pölyssä, niin täältä löytyy Logitech. Siinä on 4 lisäpaikat vielä. Niin täytyy sitten toi tämä nyt tumpata sitten näihin portteihin sitten. Joo, tumpataan se sinne sitten. Noin. Ja lähtikö se sitten toimimaan tänne? Ei ainakaan tullut tänne vielä mitään, mutta katsotaan, toimiiko se tolla systeemillä. Mä otan sen tästä porttipaikasta ja katsotaan sitten, miten meitsin käy. Joo, mä jatkan säätöjä ja tällaista, niin näihin kuviin, näihin tunnelmiin täältä tähän. No niin, just mä keitin tossa iltasumpit vielä tossa. Wow. Iltakahvia keitin tosta vielä, että jos jois vielä, yrittäis juoda. No tuli keitetty nyt huonosti toi pannu täyteen, mutta katsotaan nyt kuinka tässä jaksaa juoda sitten. Sumppia vielä ja ei tässä mitään kiirettäviä nukkumaan oo, kun voi kunnolla valvoa, vaikka huomenna sitten alkaa taas viikonloppu, niin ei se mitään haittaa. Täytyy sitten, joo, tossa niinku keitin josta kahvia, niin kuin sanoinkin, antaa sen jäähtyä ja sitten kyllä pikkusen laittaa harmittaa nytte. Vähän se harmittaa, mä etsin tossa hetki sitten, että voisin tulla tähän juomaan samalla sumppia tohon parvekkeen, tähän partsille, kun tässä on se nyt sopiva viileä ilma. Joo. Tossa pikkusen kyllä harmittaa, kun eli tossa mä etsin onpas kuumaa. Joo. Niin. Eli mä etsin pölyhuiskaa, että mistä mä löydän pölyhuiskan. Joo, sitten mä vähän sen otin tietokoneen päältä ja muutenkin otin pölyjä pois ja sitten tuli tohon, niinku tähän avasin ton parvekkeen oven ja tuli sitten pölyjä huiskuttamaan siltä, että pölyt saadaan pois siltä pölyhuiskalla. Mutta sitten tapahtui näin. Kattokaa sitten. Niin.
meni saatanan pölyhuiska paskaksi. Nää on ihan, mun mielestä nämä pölyhuiskat on aika perseestä, kun on tällaista tiettyä metallia. Nää pölyhuiskat, sit kun näitä taittelee tarpeeksi kauan, kun näitä huiskuttaa, niin se katkee. Mä en tiedä sitten, mitä saatanan metalliin, mitä metalliin nää sitten on, kun nää tollain vääntää liikaa, niin sitten ne katkee. Tuolta se meni paskaksi. Joo, tässä nyt valoja tarvittaa. Joo. Pikkusen nyt meni toi pölyhuiska paskaksi ja sille ei voi mitään. Kyllä se kauan kestikin sitten. Ja tällaista, eli tästä jatketaan kahvin juontia ja tällaista näin, mutta en tiedä sitten, että voiko näitä yleensä korjata sitten tällaisia huiskia sitten vai mitä sitten, että joo. Sitten huomasin justiin, kun tulin tähän partsilleen, niin huomasin kattoa samalla, että meinaako se sateet rykästä, kun on noin tumma pilvi tässä ympärillä. Tuolla taustalla on hyvä ilma, tai tommonen hieno taivas, ja sitten kun tästä kattoo tonne, niin tuolla on taivasta, ja sitten kun tästä kattoo, niin joo. Oikein tummaa näyttäisi tollain olevan tossa, että rykäseekö sen sateet tähän kohtaan. Aika jäätävän näköinen toi hienosti toi pilvi, ja tuolla on tummaa pilveä. Sian tumma pilvi sillä hyvin toi niin kuin näyttää, että ton on tumma tosta kohdasta. Joo. Mä jatkan tästä kahvin nauttimista ja tällaista ja kyllä se tästä näihin kuviin ja tunnelmiin vielä kerran tähän.